Onko sulla voimistelutaustaa? Tää on niinku pakollinen kysymys aina. Me ollaan tuon mun pikkuprodin kanssa, missä se nyt pyöriikään, niin me ollaan joskus harjoiteltu sitä semmoista keinua silleen, että toinen tulee tähän syliin istumaan ja sitten nojataan taaksepäin. Onko se voimistelemista? Se lasketaan voimisteluksi. Ja sitten tää tämmönen vaaka käsillä seisonta näin, niinku, siis semmonen. Loistava. Mitä se nyt onkaan? Eli sä olet siis voimistelija. Kyllä, voimistelun maailman mestari joka eri lajissa. Ei vitsi. Mä voin antaa sulle voimistelun mitalli. Näin niitä hommataan. Samalla tavalla mäkin sen sain, mutta noin, nyt sinäkin olet voimistelija ja palkittu sellainen. Muistat kiitos. Sit lisätä ton CV:hen. Tää sopii mulle. Mä oltiin 2015, eli 3 vuotta sitten, kun oli Helsingissä gymnaestrada. Niin silloin oltiin siellä esiintymässä myöskin suunnilleen samalla kokoonpanolla, mutta se oli vähän erityyppinen juttu. Et nyt on kiva olla enemmän artistina täällä. Hauskaa gymnaestradaa kaikille.